Lorujunan matkustajat laulavat matkan ratoksi konserttilaulua. Konserttilaulussa me voimme lämmittää reisirummut. Kokeiletpa, tuleeko sieltä taputusääntä. Ja voit lämmittää vähän käsisoittimia. Ja kokeilepa, tuleeko sieltäkin taputusääntä. Ja me voidaan keinutella. Ja sitten voidaan hyppiä hypellä. Oletko valmiina? Konsertti meillä, mitä lienee teillä? Konsertti meillä tänään on. Konsertissa laulan, konsertissa soitan. Konsertti meillä tänään on. Konsertissa laulan, konsertissa soitan, konsertti meillä tänään on.